sitä ollaan autossa, kuten varmaan kuvasta ehkä näkee. Mihin ollaan menossa, niin nohevimmat varmaan jo videon otsikosta ehkä osaa päätellä, mihin ollaan menossa. Sanon tässä nyt ihan alkuun, että niin kun mä joskus tossa, mä tein joku video, mä en muista minkä videon yhteydessä nyt oli, mutta muistan maininneeni ohimennen vaan sellaisen jutun, että mulla nämä asiat vaan tapahtuu, että sitä retkiautoakin, niin että se sitten tulee, kun se tulee eteen. Et se ei ole nyt heti välttämättä ostoslistalla ja mielessä, mutta se on semmonen tulevaisuuden juttu, että se retkipaku hankitaan sitten kun se eteen tulee oikea aika, oikea bla bla bla. Niin kuin tähdet kohdillaan, sanotaanko näin. Ja nyt sitten niin näyttäisi siltä, että ne tähdet on nyt tässä kohtaa kohdillaan ja ainakin sen verran kohdillaan, että nyt olen menossa ostamaan retkiautoa. Ja tää tuli kans vähän nyt silleen just, että en mä nyt ollut just nyt vielä ostamassa pakettiautoa, mutta olin mielessäni jo suunnittelemassa asiaa ja mulla oli siihen niinku sotasuunnitelma niin sanotusti mielessä. Mut sit se tulikin eteen tähän näin ja nyt mä olen sit jo menossa ostamaan sitä ja katsotaan tuleeko kaupat. Kaikin puolin ok kauppa, helppo kauppa sinänsä, että Mersu menee vaihossa, paku tulee mulle, Mersu menee sille ja se on aika silleen järkevä ja vaivaton vaihtis. Se on hyvä, että löytyy niinku just sellainen, että kelle Mersu kelpaa. Kaikillehan nyt Mersu kelpaa, en mä sitä tarkoita, mutta että tarvii Mersua tai huolii vaihdossa Mersun, että on niinku käyttöä sille, että se sopii niinku ja näin ja mulle sopii sit se pakettiauto, niin se on niinku molemmille win-win situation, ei tarvi venkslata, vaikka oishan tolle Mersulle ostajia jo ollut jonossakin, tässä on se on kuukauden ollut myynnissä ja siellä on oikeastaan kuukauden jo pisimpään olijat venaillut, että mä tulisin täältä mökiltä myymään sen Mersun, mutta mä nyt on ollut täällä mökillä, niin ei ole nyt tullut myytyä. Se olisi mennyt kaupaksi kyllä ihan rahallakin, mutta hyvä näin, että helpompi se aina tälleen on, että vaihtaa autoi lähes päittää. Muutaman satasen mä maksan siihen väliin, ainakin näillä esipuheilla, että enkä nyt enempää ole maksamassakaan, että ne muutamat sataset, mitä ollaan nyt puhuttu tässä, niin jos se pitää, niin sit se pitää ja enempää mä en pysty maksaa ja mun ei oikeastaan tarvikaan silleen maksaa enempää kuin sillä hinnalla, millä mä oon suunnitellut, niin mä saan sillä omalla hinnallani ihan hyviä vaihtoehtoja muitakin, mutta tää on ihan hyvä vaihtoehto. Omat hyvät ja huonot puolensa tässäkin on, että vaikuttaa niin kuin todella hyvältä vaihtoehdolta muutamalla miinuksella, jotka automalliin tulee, on johtuen automallista, niin muutamat miinukset, että ei siis myyjän autosta en tiedä oikeastaan muuta kuin, että ihan ok kunnossa, ei pitäisi mitään sen suurempi olla. Mutta että automalli on hyvä. Mä paljastan sen ehkä tällä videolla, että mä en vielä tiedä mitä mä tässä edes kuvaan, mutta katsotaan mitä tällä videolla tapahtuu. Tällainen auto ei ollut mulla mielessä niin kuin ykkösvaihtoehtona. Mä en tiedä, olisiko se ollut kakkosvaihtoehto. Mulla ei hirveästi tullut. Mä en edes varmaan ajatellut tällaista autoa. Tai tätä merkkiä ja mallia. Mutta ihan, en mä tiedä miksi. Ehkä vaan mulla oli se Ducato. No se, sanotaan, että Ducato se ei oo. Ducato olisi ollut siinä mielessä paras, että se on kaikista levein. Se multijetti malli. Se on kaikista levein. Ja siinä on hyvä tekniikka. 2,3 tekniikka. 6-vaihteisen lootalla. Niin se on niinku
Se on paras. Ducato on paras retkiautopohja. Mä sanon näin. Siinä on todella hyvä tekniikka, yleinen tekniikka. Se on kaikista levein sisätiloiltaan. Aika reilustikin levein. Fiatit on hyviä. Ei Fiatit on huonoja. Okei, sit kun on 35 vuotta vanha Fiatti, niin siinä nyt alkaa olemaan niitä omia ongelmia, mutta kyllä me sellaisella Espanjassakin käytiin. Käynyt monta kertaa, et ei siinä. Mutta tää näin niin vaikuttaa kyllä ihan kivalta, että vaikka se ei ole ihan niin leveä, mutta mulla on nyt siihenkin sitten niin kuin tavallaan ratkaisu kompensoida sitä leveyttä ja mä olen myös miettinyt tätä eristysasiaa ja mä olen tullut tietynlaiseen päätelmään siihen olen päättänyt mitä teen sen eristyksen ja sellaisen kanssa. Ja puhutaan siitä sitten, jos ja kun mulla on se pakettiauto tänään alla. Puhutaan käydään sitten läpi näitä suunnitelmia. Mutta sen verran mä voin paljastaa tässä kohtaa, että moottori on ketjukoneella. Niin voitte jäädä pähkäilemään. No niin, uusi päivä, uudet kujeet. Eilen kävin tosiaan siellä autokaupoilla ja kaupat tuli. Vähän oli kyllä semmonen tilanne, että en tiedä, että oliko vähän, tai olihan se nyt vähän riski. Riskillä mennään. Autot vaihtoi omistajaa. No kumpikaan auto nyt ei ollut niin sanotusti täydellinen. Tää pakettiauto, minkä mä ostin, tai vaihoin sen siihen mun Mersuun. Se oli ollut suutin remontissa. Transitithan on kuuluisia noista suuttimista ja männistään sitten ja näin, niin oli ollut suutin remontissa edellispäivänä ja sitten kun autot ajettiin tapaamispaikalle niin siinä olikin sitten alkanut suutin vuotaa. Ilmeisesti nyt joku toinen suutin sitten, viereinen suutin. Ykkössuutin oli korjattu, niin kakkossuutin vuotaa. Tai sen verran mä ainakin diagnosoin tossa, että se kakkossuutin ainakin kupliin, se oli aivan täynnä dieseliä, niin mä en tiedä nyt sit, että mitkä siellä nyt vuotaa ja mitkä ei, mutta ainakin kakkosesta kuplia tuli, että se nyt aineskin. Ja sehän on samalla kiinnityspultilla kiinni se kakkonen kuin ykkönenkin. Se on transiteissa silleen, että menee pareittain, että siinä on aina semmoinen. Se on niin kuin yhdellä kiinnityspultilla kiinni aina kaksi suutinta, että se on vähän mun mielestä vähän sellainen heikoksi tuomittu systeemi, mutta kai se toimii sitten joissain transiteissa. Mutta en mä tiedä, mutta mä en ymmärrä, miksei kaikki suuttimet ole niinku kierrättävät. Ne on niinku sytytystulpat, että ne on niinku kierteillä. Kierritetään. Niin ei olisi tollaista pulttiongelmaa ja tollaista. Vaikuttaisi ainakin sellainen kierteillä olevat suuttimet, niin eikö ne nyt olisi paljon paremmat? Luulisi ainakin. Se oli nyt vähän meikäläiseltä sellainen riskihomma ottaa se auto. Mä katsoin siinä, että ei hitto, nyt ei oo hyvä. Ja mä ajattelin, että mä voin vaihtaa, jos se on kerran korjattu se suutin ongelma, ettei siinä oo sellaista suutin ongelmaa, niin sitten, mutta sit siinä olikin ja mutta se on korjaamolla käytetty, niin kyllähän korjaamoilla nyt sen verran pitäisi takuuta olla työllä, että eihän ne nyt voi yhtä suutit korjata silleen, että se alkaa sitten, että se nyt vuotaa kuin seula sit sieltä. Niin että mä soitan tossa nyt maanantaina sitten, nyt tiedän minä päivään tää video tulee ja milloin tää video nyt tulee, mutta tänään nyt on sunnuntai ja huomenna on maanantai.
Niin mä soitan sinne korjaamoon, mä sanon, että tää korjaus ei oo pitänyt nyt, me ollaan lähdössä sinne Hollantiin nimittäin muutaman päivän päästä tässä, 5 päivän päästä, niin mä en ehdi nyt sitä hommaa muuta kuin laittaa sen vireille silleen, että se on sit kuukauden päästä enää kun me sieltä tullaan takaisin, niin sit se on vähän ehkä niinku myöhäistä alkaa valittaa siitä takuutyöstä. Et nyt kun se on vasta siellä ollut muutama päivä sitten, niin mä otan sen asian niin kuin esille ja laitan asian niin sanotusti vireille, että ottaisivat sen auton sinne nyt korjaamolle takaisin katsottavaksi. Ei auto nyt Shootin korjaamolta voi tolleen tulla, että se vuotaa kuin seula, että ei se nyt mun mielestä ihan niin voi mennä, että jos joku maksaa korjauksen, niin kyllä sieltä pitää niin kuin sit tulla sellainen auto takaisin, että mutta se on vähän kuin, jos ykkössuutin on ollut viallinen, ykkönen on korjattu, nyt kakkonen vuotaa, niin onko se sen korjaamon vastuulla? No en mä tiedä, kyllä se mun mielestä sen takia on, koska ykkönen ja kakkonen on samalla pultilla kiinni. Niin kun ykkönen irrotetaan, niin kakkonenkin löystyy. Sehän voi liikahtaa sieltä, se pohjaprikka liikkua ja silleen, että siinä mielessä, ja mun mielestä mä en nyt transitteihin ole tuollaiseen perehtynyt, missä on molemmat suuttimet samalla pultilla, mutta mun logiikan mukaan, jos ykkössuutinta huolletaan, vaihdetaan pohjaprikkaa ja laitetaan uutta suutinta, niin kyllä kakkonenkin pitäisi mun mielestä niin kuin samalla kertaa pohjaprikka vaihtaa. Että siihen aina vaihdettaisiin parittain ne pohjaprikat. Mä en tiedä, mutta mä oon sitä mieltä, että jos se kiristyspultti irrotetaan ja se löystyy, se saattaa hakea uuden paikan, niin mun mielestä uusi prikka sinne pitäisi laittaa. Kommentoikaa alle, mitä mieltä olette siitä. Mutta Ford Transit 2014 2,2-litrainen TDCi-moottorilla oleva korkeamalli, ei ilmeisesti ihan täyskorkeamalli. Mä mahun siellä seisomaan. Mä oon 1,70 vai 1,69 jotain tällaista. Et mä oon tällä vähän semilyhyt, en nyt mikään ihan tappi, mutta ei nyt paljon päällekään. Että pitempi jätkä niin ei mahu suorana seisoo siellä. Että mä en tiedä nyt niistä korkeuksista, sitten katsastuskorkeuksista, jos matkailuautoksi sitä meinaa rekisteröidä, niin pitääkö sitä alkaa hitsailemaan kattokorotusta siihen, mutta se ei ole nyt tämän hetken ongelma. Muutenkaan mä en ole sitä ajatellut tehdä matkailuautoksi, vaan pitää sen pakettiautona ainakin nyt ensimmäisen vuoden, ehkä ensimmäisen 2 vuotta. Eli silleen, että siellä ei ole mitään kovin kiinteää varustusta, mitä siellä ei saisi olla. Esimerkiksi sänky on sellainen, mitä siellä ei saa olla kiinteästi asennettuna. Jotain kaapistoja saa olla. Kiinteää vesijärjestelmää mä en sinne varmaan teekään, ainakaan niinku nyt tällaisessa retkikäytössä. Täytyy nyt miettiä sitten sitä, että mitä mä teen kiinteästi sinne ja mitä en, mutta kuitenkin pitää ottaa selville se, että mitä saa olla kiinteänä, niin kaikki sellaiset mä sitten teen kiinteäksi sinne. Ja sitten ne, mitä siellä ei saa olla kiinteänä, niin niitä mä en sitten tee kiinteäksi sinne. Että ne sitten laitetaan liinoilla kiinni tai jollain tällaisella systeemillä ja sitä pidetään sitten pakettiautona. Että sivuikkunoita saa olla tietenkin, kattoikkunoita, kattoluukkuja saa olla tietenkin, aurinkopaneelit saa olla, sähköjärjestelmät siellä saa olla tietysti, ei tollaisessa mitään. Penkkejä mä en välttämättä niin kuin laita sinne mitään tällaista ruokailupenkkiä, että etupenkit pitää vaihtaa. Siinä on tuplapenkki repsikan penkkinä tietysti, eli 3 istuttava ohjaamo. Niin sinkkupenkki pitäisi löytää siihen repsikan penkkiin ja sitten mieluiten tietysti molemmat penkit kääntyviksi, eli kääntyvät alustat. Niitä myydään transitteihin 290 kappale, kun se oli. 270 kappale. Aika kalliita, että jos jollain on transittiin kääntyvät penkit, vaikka koko penkit niin, tai sitten pelkät alustat, niin kääntöalustat, niin saa laittaa viestiä mulle. Ne mä hommaan, ne on kyllä pakolliset hommata, että ne mä haluan siihen. Sitten niin ne kääntöpenkit saa olla, takaseinää ei tarvi olla tai sitten väliseinää. Kaikkea tällaista jotain kaapistoja saa olla. Ja sittenhän laissahan sanotaan niin
kuorma-autoissa kuin pakettiautoissakin. Siellä on vähän sellainen niin kuin jännä maininta aina, että sen ajoneuvon pääkäyttötarkoitus pitää olla pakettiauton käyttötarkoitus. Mitä se sitten tarkoittaa? Ja kuorma-autossa sen pitää niin kuin pääsääntöisesti olla kuorman kuljetukseen tarkoitettu ajoneuvo. Jotenkin tälleen siellä lukee. Se on sitten vähän niin kuin katsastusmiehen päivän mukaan menee, että minkä se katsoo pakettiauton käyttötarkoitukseksi. Mutta olihan mun farmari Mersukin pakettiautoksi rekisteröity ja se on niinku pakettiauton käyttötarkoitukseen. No mitä se sitten tarkoittaa? Eihän se nyt tarkoita yhtään mitään. Mutta tarkoitan vaan sitä, että jos se on selkeästi matkailuautoksi tehty, niin ei se sitten ole selkeästi pakettiauto, kun se on selkeästi matkailuauto. Sitten kun aletaan rakentaa matkailuautoa pakettiautosta, niin se pitää pysyä pakettiautona. Siinä tietyssä kohtaa, kun ollaan rakenneltu sitä, niin tietyssä kohtaa aletaan saavuttaa sitä kohtaa, kun se alkaa olemaan enemmän matkailuauto kuin pakettiauto. Ja tää on sitten se harmaa viiva, että tien päällä poliisimies kun katsoo. No Euroopassa se ei ole ongelma, Euroopassa reissatessa, mutta se on aina ongelma, kun tullaan lautalla Suomeen ja ajellaan Suomessa, niin sitten se on ongelma. Se on riski tien päällä ajella autolla, jossa on sängyt ja muut, ihan matkailuautovarustus päällä. Et sen takia se sänkykin olisi hyvä rakentaa sellaiseksi, jonka voi nostaa pystyyn. Se on liinoin kiinni, se ei ole välttämättä, että siinä olisi vaikka jotkut ruuvattavat jalat siinä sängyssä. Niin kuin mä ajattelin tehdä 2.4 tai jostain vastaavista jalat sänkyyn. Mä pulttaa sitten sen seiniin kiinni. Sinne voi sitten tulla jotkut, kun päästään niin kuin Euroopan puolelle, voi jotkut pultit laittaa seiniin sitten, että se pysyy sitten paremmin kiinni. Mutta Suomessa ajellessa ja Suomeen tultaessa, niin sieltä on irrotettavat pultit, jalat on irrotettavat pulteilla. Ja sen saa vaikka pystyy asentaa jotenkin tälleen sen sängyn, että se ei ole sit matkailuauto. Tosi riski, mä en suosittele kellekään tekemään tollasta, mutta nyt tälleen niin kuin alkuvaiheessa, ennen kuin sitä sitten joskus vuoden päästä tai 2 vuoden päästä rekisteröidään matkailuautoksi, niin tämä alkuvaihe ja varsinkin just se rakentamisvaihe, kun sillä autolla ajellaan sitten, se on niinku käyttöautona ja sillä ajellaan ja sitä on rakenneltu, niin se on se, kun sitä ei ole vielä katsastettu muutenkaan niinku mihinkään käyttöön, niin se on vähän riskiaikaa sitten ajella sillä tavallaan niinku puolrakennettuna. Mutta tällainen juttu nyt kuitenkin. Kohta selviää, mä alan hoitelemaan sitä suutin hommaa ja mä toivon, että siellä ei ole sit mitään muuta piilovikaa ollut moottorissa, että siellä olisi vaikka korjaamolla havaittu, että männässä on vaikka halkeama, mikä nyt on vissiin Transitelle vähän sellainen yleinenkin juttu. Se minua tässä peloo, ei minun ne suuttimet, niitähän nyt saa asenneltua suuttimiin sen, kun jyrsii vaan sitä suuttimen pohjaa sieltä ja laittelee sit pohjaprikkoja. Eihän se suutin hommathan nyt on helppoja. Eihän niissä nyt ole mitään ongelmaa. Mutta se, että kauan se suutin on vuotanut siellä ja onko se tehnyt damagea mäntää, niin se on se riski tässä näin. Että kun on tollainen suutinvuoto, noin iso suutinvuoto, niin peittääkö se alleen jonkun muun vian sieltä? Niin sitähän mä en tiedä ja sen takia toi oli helvetinmoinen riski. Ja mä en tiedä niinku fiiliksiä nyt silleen, että vähän ressaa toi asia nyt, mutta toivotaan nyt. Myyjä oli mukava ja luotettavan oloinen ja kertoi asiat suoraan ja hommat kerrottiin ja näin poispäin. Ja kuitit on niin kuin noista korjauksista ja tälleen, että siinä ei ole niin kuin siinä puolessa myyjän kanssa ei ole mitään epäselvää eikä mitään tällaista ja ollaan myyjän kanssa keskusteltu asioista ja se on siinä mielessä hyvä, mutta eihän myyjäkään varmaan voi tietää, onko siellä männäsreikää sitten. En tiedä. Mä en tiedä, niin vaikea sanoa. Toivotaan nyt parasta, että siitä saisi ajokuntoisen. Se mitä mä sen autolla ajelin eilen noin 100 kilometriä ehkä. Mä en uskaltanut siltä tänne mökille tulla. Tänne on kuitenkin 250 kilsaa olisi ollut. Niin en viittinyt. Mä vein sen Sofian pihalle. En viittinyt ylimääräistä ajaa siinä nyt tossa kunnossa. Mutta se mikä mä ajoin sillä autolla, niin aivan hemmetin hyvä tollain Transition ajaa. 2014 vuosimalli. Siinä on
vakionopeuden säätimet toimii ja oli todella, ei vikise, ei kolise, aivan mielettömän hyvä ajaa. Siis ihan yllättävän hyvä, siis todella hyvä ajaa. Eikä mulla noin uutta autoa koskaan ollutkaan 2014. Olisiko mulla joku 2009 ollut ehkä uusimpia autoja, mitä mulla on ollut. Mutta niinku pakettiautoksi aivan unelma ajaa. 6 vaihteen loota, aivan mielettömän hyvä. Yksi, minkä mä siitä ehkä huomasin, niin kyllähän siinä kytkin alkaa olemaan aika finaaliset. Kyllähän se on siinä ollut sellainen homma, että se siinä on tulos eteen. Kaksoismassa vauhtipyörääkin varmaan. Katsotaan, jos käyttäisi vaikka jossain vaiheessa tuolla Varsovassa sen kytkin remontissa. Suomessa mä en sitä kyllä kytkin remontissa käytä. Enkä kyllä ala mitään sellaista tekee itse kytkin remonttia tohon, että ja kaksoismassa vauhtipyörää. Että Puolaa sen voisi ajaa huollettavaksi. Tosiaan meillähän oli alustava niin kuin diili tosta autosta, että mä annan Mersun ja 500 € väliin. Mut sit kun toi Suutin homma tossa tuli, niin mä en maksanut mitään väliä. Et ihan päittäin meni. Ja kyllä mä voin tohon autoon tekniikkaa jonkun tonnin laittaa, mut idea mulla oli vähän tossa auton hommaamisessa muutenkin se, että mä en nyt alkaisi mitään tekniikkaa laittaa. No tekniikkaahan mä nyt sit alan laittaa. Et näinhän siinä nyt sit taas meni. Näinhän se nyt meni. Näköjään se on jumalauta silleen, että ihan sama minkä dieselauton ostaa, niin perkele siinä on aina saatana Suutin remontti eessä. Joka helvetin dieselautos. Ainakin Mersuis. Ja näköjään Transiteissakin. Mutta onhan Transititkin kuuluisia niitten noista Suutin ja Mäntä-vioista. Mä luulin, että se on vaan se vanhempi Fortin kone, mutta näköjään se on toi uudempikin. Sama setti. Täällä on muuten... Mitäs nää on? Nää ei vissiin ole mustikkaa. Tää. Tällainen puikulan muotoinen. Kun tässä on sit taas niinku mustikka. Oho, mä en kuvaakaan. Siinä on niinku mustikka. Ihan erinäköinen. Tuo kasvikin on, tääkin on ihan erinäköinen. Ja sit nää niinku mustikat täällä on tällaista puikulan mallia. Onks tää joku mikä tää juolukka? En mä tiedä. Niillähän ne kusee kaikki, että nami. Joo, tällainen retkiauto tarina nyt tähän kaupankäynnistä, että retkiauto on ostettu itselleen lisää töitä. Ei ollut tarkoitus tosiaan mitään tekniikkavikaista hankkia nyt tässä kohtaa itselleen, mutta tulihan nyt hommattu sitten. Mut joo, kyllä mä tosiaan toivon, että se Transitti saatais kuntoon. Moottori kävi tosi hyvin, niin kun on itse tottunut noihin ykköskoppasiin Fiatteihin, niin kyllähän niin tollain Transitti sitten, niin kyllähän se pehmeästi kävi ja tosi hyvin kävi niin kuin kyllähän se siis kun Suutin vuoti niin paljon, niin kyllähän se tietenkin hyppytti tyhjäkäännillä varsinkin, niin koneheilu kuin heinämies, pientä savutusta, että just tällaisia Suutin vien oireita. Että mä tosiaan toivon, että saatais kondikseen. Oli nimittäin niin hyvä ajaa. Että 350 tonniahan silloin ajettu jo, että kyllähän silloin nyt jonkun verran ajettu, mutta ei kai se nyt mitenkään. En mä hirveästi kilometrejä pelkää. Mä en ole koskaan niin kilometrejä silleen hirveästi pelännyt. Kyllähän se nyt vähän kertoo ne kilometritkin, mutta paskimmat autot mulla on ollut aina yleensä niin kuin vähemmän ajettuja. Joku 170 tonnia ajettu auto, niin aivan paska. Vikaa vian perään. Sitten jotkut 350 tonnia ajetut, ne on ollut sitten ihan hyviä. Siinä on ehkä se, että mitä enemmän on ajettu, niin sitä enemmän niitä osia on joutunut jo vaihtaa.
Sitten taas joku 150 tonnia ajettu, niin siinä ei ole välttämättä vaihdettu vielä paljon mitään. Sehän siinä on. Toivotaan fingers crossed, että suutin ongelma vika ratkeaa ja ei ole mitään isompaa damagea siellä koneessa sitten mäntäpaskaa. Sitten se olisi taas peli menetetty ihan kokonaan ja kyllä sit niinku vituttaisi ihan suoraan sanottuna, että sit vituttaisi rankasti. Nyt ala nyt tollasen jotain konetta vaihtaa, niin ei. Mutta tässä oli tällainen lyhyt intro tavallaan nyt tohon, että missä mennään. Retkipaku on tosiaan hankittu. Toivotaan, että siitä saadaan kalu. Vanhoja Dugatojakin olisi ollut ja niitä mä kattelin. Tai ei ykköskoppasta, mutta sitä kakkoskoppastakin kattelin 2.8 koneella JTD Dugatoja. Ne olisi ollut kans hyvä vaihtoehto. Mutta tää oli nyt 2014 vuosimalli, että on huomattavasti niinku uudempi. Ja sitten se, että tää meni aika silleen kätevästi päittäin vaihtoon aina hyvä helppo ja hyvä. Ei tarvi sit sen kummempaa venkslata autojen kanssa, niin se meni siinä mielessä kivuttomasti. Ikävä toi nyt vähän on, että autossa oli vikaa, mutta me lähdetään nyt sinne Hollantiin ja katsotaan miten toi nyt, saanko mä vietyä sen auton sinne korjaamolle, korjataanko se siellä kondikseen vai joudunko mä itse alkaa sitä sit laittelee. Että se on nyt vähän, että meneekö se takuuseen vai joutuuko itse alkaa askartelee. Jos itse joutuu alkaa askartelee, niin se menee sitten elokuun ihan viimeisille päiville, no varmaan syyskuun puolelle. No sitten alkaa armoton eristäminen. Siitä mä teen eristyksestä nyt sitten erillisen videon. Mulla on siihen eristykseen nyt semmonen, mitä mä aion tehdä. Olen päätökseni tehnyt. Sitä ei voi muuttaa. Mieltäni ei voi muuttaa. Ja sitten eristys ensin ja verhoilu. Ja en tiedä sitten, ehtisikö talveksi johkuu. Et se on nyt vähän, että aikaa ei ole paljon. Että tää Hollannin reissu tässä näin, niin jos ei Hollannin reissua olisi, niin sit varmaan ehtisikin reissuun, mutta en tiedä, siinä on se syys-lokakuu, ehkä vähän marraskuutakin vielä viittiin jotain tehdä, mutta lämmin halli kun olisi, niin siellä olisi kiva sitten tehdä, eihän siinä olisi sitten mitään, mutta katsotaan nyt ehtiikö paris kuukaudessa saamaan autoa siihen kodikseen, että pääsis johonkin lähteä talveksi, että katsotaan nyt, tässä nyt on kaikenlaista, mutta tällainen tilanne on nyt tällä kertaa ja tästäkin aiheesta voisi nyt höpötellä enemmänkin, mutta jätetään nämä edemmikset höpötykset niin tuonnemmas ja mä teen sitten tästä pakuprojektista tulee sitten tietenkin paljon videoita nyt syksyn aikana ja talven aikana ja miten nyt vaan ja Hollannin reissusta tulee video ja näin poispäin, että tilatkaa se kanava ja klikatkaa sitä kellon kuvaa siinä ja laittakaa siitä kaikki ilmoitukset päälle, niin teille tulee sitten ilmoitus aina, kun Hungry Camper on ladannut uuden videon. Niin pääsette sitten heti katsomaan ja nautiskelemaan. Ei tässä sen kummempia pidemmittä puheitta, niin kiitos kun katsoit videoa ja nähdään ensi videolla. Moro!